Oikein hyvää tiistaita, vittu, jumalauta. Oikein hyvää tiistaita, tervetuloa seuraamaan Trade Recapia. Kyseinen trade oli Nasdaqia vielä London Sessionissa. Käydään nopeasti läpi. Elikkä just ennen Market Openia sweepattiin toi tunnin hai tuolta. Sweepistä alettiin pikkuhiljaa respektaamaan bearish PDRAs ja täällä oli formattu muutenkin hyvin sell-sidea, mitä voidaan käydä hakemassa, mutta ei ainakaan vittu käyty hakemassa mun kohdalla, mutta sepä ei oikeastaan haittaa, mutta itse entryhän oli siis, kun holdattiin 15 minuutin käppiä ja inversattiinkohan me minuutilla jotain. Tuossa taisi olla 3 minuutin sidi. Mun mielestä joo, kylläkin joo. Mut joo, tosta suunnilleen entrysin. Break-even oli tossa ja final targetti olisi ollut, onks noin vittu Asian Push? Asian Persuasion lovit, joo. Eipä sinne mennyt, mutta break-eveniin meni. Eipä sen kummempaa tällä kertaa, hei hei.